Hirveä hampaaton läski on täällä nyt maistamassa Peesting Rainbored Honey mustardia. Ropisal papaya paset Honey mustard tas delectable sweet et a bit hot. Eli papajaa ja hunajasinappia. Pitäisi olla vähän tulista kiinni. No, kokeillaanpa se. Aukasta se. Kyllä sieltä hunaja tuoksu tulee. Otetaanpa. Tämä näyttää vähän tämmöiseltä vauvan kakkamaiselta ripulikakalta, mutta no, kokeillaanpa maistaa. Ei tässä kyllä hirmu isoa poltetta ole. Hyvin mieto. Hunaja tuota maistuu kyllä. Mutta ei tämä kyllä sinapilta maistu. Ainakaan suomalaiselta sinapilta. Mutta en tätä kyllä ehkä hyrsän kanssa söisi. Ei kyllä sopisi hyrsän päälle sitten ollenkaan. Se on tuota makeutta niin paljon tuo hunajan ansiosta. Niin ei tämä paha ole, mutta ei tämä nyt mitään hirmu erikoistakaan. No, tuon pienen poltteen takia ja tälle voisi ehkä antaa arvosanaksi 2,5/5. Ei mitenkään hirmu erikoista silleen ollut. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan vähän punaista maitoa. Oi. Tiiväs höpö. Noin, hyvät päivät kaikille. Se on morjes.